että näyttelijät eivät tienneet etukäteen. Eikä heillä ole vielä aavistustakaan, mitä tämä kyseinen tehtävä tulee pitämään sisällään. Tämä on Putouksen yllätystehtävä. Tämä on siis yllätystehtävä. Näyttelijöillä ei ollut aavistustakaan, että tähän väliin tulee joku tehtävä, saatika sitten mikä se tehtävä on. He eivät ole voineet tietenkään valmistautua tähän millään tavalla, mikä on meidän muiden kannalta erittäin hyvä asia. Tämän illan yllätystehtävä on rap-rivi. Se tarkoittaa sitä, että arvon kollegat, kukin teistä vuorollaan räppää tietyn mittaisen pätkän minun antamasta aiheesta. Aloitetaan Pirjosta. Musiikki päälle. Esiintyjä keskelle vuorolla. Pirjo, räpin aihe. Mummo! Mummot on sellaisia taahopertajia, niin kuin harmaapäiset hevoset. Siellä mennä luikertaa. Mummo tai mummo on sellainen tapaus. Ne pistää nippuun. Nuoriso sekä kaikki muutkin hiput laittaa sellaiseen nippuun. Pikkukulta hiput, että mummojen valta on arvoton. Näin minä räppään mummojen koppaan. Marjo ja loppaan metsästä. Mummojen hyväksi koko tämä räppi on tehty. Hyvä mummo. Näinhän. Aihe, ralliauto! Mulla on sellainen ralliauto, ettei se vertaa kellekään vedä. Siinä on moottori, ratti ja kaikki, sillä mä ajelen kylän raittiin. Tulkapa vaikka katsomaan, kun pistää tämä poka menemään. Ralliautolla koreasti kohti Etelä-Koreaa. Siellä minä ajelen vaan ja näytän teille suomalaista Corollaa. Corollaa, Toyota Corollaa. Krista! Aihe, jäätelökesä. Mä jäätelökesään vietän aina vaan, koska talvi ei mua miellytä ollenkaan. Mä dikkaan kesässä ja ne kesä dikkaa musta. Me ollaan niinku pari, mut ei oo mikään Sari mun nimi. Joskus kesä kutsuu mua siksi. Minä kysyn miksi, se ei vastaa mitään. Menee joo, eikä tiedä yhtään. Onko meillä enää mitään suhdettakaan? Minä ja kesä oltiin ennen niinku näin, just näin, hei joo. Me oltiin ennen ihan niinku näin, mut enää en mä tiedä mitä tästä tulee ollenkaan. Jukka! Aihe, Korpelan muija. Jou! Hei, mä haluan teille nyt vähän räpätä, kertoa jotain teille tosi tärkeitä asiaa, joka mulla on sydämellä. Asia on nimittäin, Korpela muija. Ellu on tosi mukava tyttö. Ellu! Halkopino. Ho! No on mun aika iso halkopino. Se ei sentään ole yhtä vino. Meitsi tekee vähän halkopinoja. Siinä miettii muita kelloja. On halkopinot ihan hulluja. Mut en mä niin paljon niistä välitä. Kohta jos ei, mä en kohta enää jaksa Riku! läppä. Aihe, Mäntsälä. Mäntsälä hei, ei ole sälä. Siellä on erittäin paljon kälätäviä mummoja. Ja siellä ne vaan talustelevat puiston penkillä. On monta muijaa, tsiikaa mua, ei skulaa. Täytyy mennä Mäntsälään, tsiikaa mummoja, jotka on ihan pärätäviä. Hei, tässä vaan räppäillään, joo. Ja sitten vaan ympäri mennään näin, aivan niin ja väärinpäin. Tehkää vaikka. Eero, aihe, keihäänheitto. Mä oon niin kova jätkä, että heitä keihästää. No mihin se menee? No tietenkin sun naapuri aitaan. No mitäs kelaat silloin? Et varmaan mitään, koska se on mun naapuri aita. Se on mun ongelma se aita. Ja silloin mä joudun ehkä rosikseen. Ehkä joutuu silloin vetää jotain, ehkä nunkkuu. Joo. No ehkä lähde himaa, joo. Ja ota vähän jätskiä. Ne tarvikkeja heitto enää kärsii. Niin älkää tehkö sitä. Aihe,
Poliisi! Poliisi! Joo! Joo! No poliisi mut kerran kyytiin otti. Mä laitoin sille, että hotte totti. Älä mua rupee yhtään jätkätyttää. Sua muuten kohta alkaa nimittäin niittää yksi toinen jätkä. Hän on mun isoveli kätkä. Nimittäin Ippe Kätkä, joka laittaa hirveet rytmit. Tuku taka. Hän on Ippe Kätkä, ei mikään poliisin vanha pätkä. Näin! Hienoa! Se oli sitä yllätystehtävistä. Nyt menemme katkolle ja katkon jälkeen paljon odotettu ainutlaatuinen ensimmäistä kertaa maailmassa sketsihahmokilpailu. Nähdään kohta.